Moi! Ajattelin tehdä tämmöisen pikavideon. Tässä on tullut vähän häpimeilia meidän reissuaikana. Näytän vähän mitä on tullut. Ensimmäiset on Rainbow Brindsiltä. Nämä tuli tosi nopeasti. Tässä on ensiksi Freebeat. Tämä on tämmönen suht ohut, mutta mattapintainen paperi. Kawaii-ostosjuttuja. Tää on niin kaunis tää. Ihania pupuja. Sitten on mitä mä varsinaisesti tilasin. Pyöräileviä tyttöjä. Väsyneitä tyttöjä. Sydänpupuja. Näissä sai valita, että ottaako tänne alle tekstin vai ilman tekstiä. Mä en muista mikä teksti näihin kuuluu, mutta mä otin ilman tekstiä. Sitten noita lasten kaverisynttäreitä jatkuvasti, niin mä ajattelin, että mä niitä varten otan jotain, mihin saa laittaa niihin. Ja sitten don't forget. Ja näissä oli, tulikohan nää Singaporesta vai mistä nää tulee? Tääkin on freebie, tätä mä en tilannut. Ja näissä oli todella kohtuullinen posti ja sitten nämä arkitkaan ei maksa oikeastaan paljon yhtään mitään. Oliko vähän reilu euron per arkki ja postit olisiko ollut jotain 5 euroa. Joten erittäin huokeita tarroja. Tässäkin on juhlapupuja. Ja täältä taisi olla sellainen sampleri, missä on vähän kaikkea. Täällä on joulua ja synttäriä ja pariskunnille. Ja meillä on hääpäivä ensi viikolla, niin sitä mä voin käyttää tuon. Sitten weekend-bannereita ja kaktusquoteseja. Semmosia tällä kertaa. Sitten tämä ostin tuolta Roodokselta. Itselleni maksoin tästä 3 euroa. Tää oli vanhan kaupungin, siellä keskellä vanhaa kaupunkia. Oli semmonen pieni kauppa. Ja maksoin tästä siis, sanoinko jo, 3 euroa. Tässä on blankot sivut. Täällä takana on kreikan geometriaa, niin kuin tässä lukikin. Missä sen jossakin luki. On täällä geometry. Ja sitten täällä on tämmönen pieni pätkä. Ja sit sivut on ihan blankot. Sitten siellä oli leimoja siellä kaupassa, mitä sai käyttää, niin mä leimasin itselleni tänne muutaman muiston. Onkohan vielä yksi? Muiston siitä. Sitten viimeisenä, mutta ei vähäisimpänä, häpimeilinä kahvimonsteri. Tilattiin Tanjan kanssa kimpassa ja Tanja lähetti nää sitten mulle, että freebiitä tässä ei nyt ole, se on ilmeisesti. Veikkaisin, että Tanjalla. Tässä on me time. Peitto, pötköttelyä ja nukkumista ja TVtä ja herkuttelua. Näissä kahvimonstereissa on aina eri kokoiset, on isoa, keskikokoista ja pientä. Samalla arkilla, mikä on mielestäni kivasti. Tuo vähän vaihtelua, vaikka käyttäisikin samaa tarraa. Sitten matkaemoja. Ajattelin, että jospa me nyt kesällä johonkin matkattaisiin. Mulla on toi Berliinin matka vielä edessä muutaman viikon päästä. Lähdemme esiintymään Turnfestiin. Sitten on Terrible Day.
Näille varmaan riittää käyttöä. Eiliselle olisi voinut laittaa jo ensimmäisen tarra. Paluu arkeen oli aika karu. Sitten maailman söpöimpiä potatoes. Nämä on niin ihania. Mä en tiedä, raskinkohan mä käyttää näitä koskaan. Mutta ainahan voi tilata sitten lisää. Eilen oli Planner Boss Collective Sale ja sinne meni ihan muutama euro. En viitsi ääneen sanoa, jos mies katsoo tämän joskus. Täällä nämä on hauskoja. Nämä on Mash Day, Tater Day, mikä tää Wounds Day. Onko tää Tets? Se on niin vaaleilla, että ei oikein tossa selvä. Tits vai Tets vai mikä lie. Friday, Salted Day, Stud Day ja This Week. On hauskoja. Mulla eniten mun tulee käytettyä näitä bokseja. Mä tiedän, ehkä mä nyt 1 viikon voin peittää noin viikonpäivätkin. Me justiin tilattiin Hanne-Marin kanssa Annie Plans Printablesia. Tuossa tarramyynnissä niin saa tulostella. Me otettiin nyt vähän erilainen leiska, niin katsotaan miten siitä selvitään. Sitten tämä. Mä olin viikon pois töistä, kun mä palasin töihin, niin mun työpöydällä odotti tämmönen. Ja sitten kun mä ensiksi luulin, että tää on kirja, mutta eipä se ollutkaan. Katsotaan tarkentaako se tohon. Tadaa! Tää oli lahja meidän yhteistyökumppanilta, tai me ollaan jälleen myyjiä, niin ne oli teetättäneet tämmösiä. Sain sitten yhden itselleni. Täältä paljastuu Moleskinin kirjanen ja kynä. Tässä nyt tosiaan on toi, mikä tää nyt on, logo tässä kannessa, mutta tänhän voi peittää jollakin tarralla tai vastaavalla. Ainut vaan, että täällä on viivat. Mä en ole oikein viiva-ihminen, mutta voin tätä nyt jonain päiväkirjana tai vastaavana käyttää. Täällä on toi kirjanmerkki. Ja takana lukee Moleskin. Ihan kiva ylläri. Ja sattuu vielä olemaan niinku pocket koko, joka TN:kin on tällä hetkellä. Sitten tässä tuli kynä, joka kirjoittaa mustaa mustetta. Semmonen. Ei, et tuu. Ei haittaa, odota. Sulla on isä. Kysy siltä. Aina. Ei niinkö ymmärrä, että isältäkin voi kysyä kysymyksiä. Sitten vielä yksi juttu. Mä ajattelin, että mä näytän, minkä verran tää ruskettuu. Lähteessä se oli siis ihan aavistuksen tummempi kuin tämä, koska se unohtui keittiön pöydälle 1 päiväksi ja sitten aurinko vähän tummensi sitä, mutta ei paljon tätä tummempi. Viikko Kreikassa. Se pötkötteli aurinkotuolilla mun kanssa. Aina aamupäivisin. Tämän verran päivetty. Mä tosiaan tein Hanne-Marille tämmöisen samanlaisen, niin mä meistelin tänne nimeni, että ne erottuu. Hanne-Marihan sainkin nyt sitten uuden. Ja meidän molempien Foxifixit on tulossa varmaankin ensi tai seuraavalla viikolla. Joten katsotaan, löytyykö tälle sitten enää käyttöä. Tämä on siis mun oma tekemä. Nyt vähän vilautan, mitä täällä on sisällä, vaikka tää on todella kesken. Mä en oo vaan kerennyt. Nää on mun itse tekemät dashboard-taskut, eli nää aukeaa täältä ylhäältä. Tänne saa vaihtaa paperia. Nuokin on vaan luiskahtanut. Mä oon laminoinut noita Planner Societyn daikatseja, niin ne on luiskahtanut tonne alas.
Sitten kuulun semmoiseen ryhmään kuin Planners with Manners Facebookissa, niin sieltä saa tämmöisiä ilmaistulosteita, niin mä oon tulostanut ja laminoinut niitä tänne. Ja sitten nämä on Annie Blansberryn Tablesin kalenteri-insertit, mihin mä oon vaan laittanut sitten coverit päälle. Tässä mä oon lentokoneessa lentokoneessa koristelin ensimmäiset sivut. Täältä puuttuuhan tekstiä, kun en mä enää muistanut menneitä viikkoja, että mitä siellä on tapahtunut. Mutta tästä sitten alkaa niinku... Tossa oli lähtöpäivä. Tässä on niinku viikko 2 aukeamalla ja sitten on toi ekstra läppä, mihin saa sitten laittaa muita muistiinpanoja. Me otettiin nyt sitten, näitä oli huhti, touko ja kesäkuu ja nyt me otettiin heinä, elo, syyskuu sit niillä laatikoilla, missä on viikko aukeamalla ja ilman tätä läppää, että katsotaan miten se toimii. Että en mä tänne läppään nyt ole kauheasti kerennyt keksiä mitään, että mihin mä käyttäisin sitä, se on vaan kiva. Mä vähän kirjoitin säätä ylös ja mitä me tehtiin minäkin päivänä, että muistaa myöhemmin. Nyt ollaan menossa täällä. Ja sitten mä en olekaan vielä koristellut enempää. Tuolla näkyy tuo hääpäivä. Sitten seuraava vihko on kesäkuu, missä ei ole vielä mitään. Joko aivan hammaslääkäri. Sitten tää on se lista, joka tuli huhtikuun TPS-kitissä. Tämä on vaan pätkässyt oikein kokoiseksi. Täällä nyt on ennen matkaa lista, pakkaa matkalle mukaan lista, ennen Berliiniä lista, pakkaa mukaan Berliiniin lista. Sitten meillä on huomenna planner-miitti. Mä vähän panin ylös, että mitä mä tekisin ja mitä pitäisi ottaa mukaan. Sitten tässä on toinen mun itse tekemä dashboard-tasku, joka sissäkin aukeaa täältä ylhäältä. Ja nämä tulostettavat on myös täältä Facebook-ryhmästä. Tää on mun kuminauha on vähän löysä. Tässä on pulleempi kynä. Sitten täällä on toinen tommonen daikatsi laminoituna. Sitten tää on Moleskinin vihko, missä on myöskin plankot sivut. Mä oon vähän koristellut. Ja tää on nyt sitten mun, mä en tiedä voiko nyt sanoa art journali. Tähän tässä vielä laittaa teksti päälle, mutta mä en oo uskaltanut. Mä ootan inspiraatiota. Tää oli vaan tämmönen pika sivujen koristelu ennen lähtöä. On niinku jotain. Ei nää on ihan niinku puhtaat sivut. Tällä laivalla me oltiin yhtenä päivänä. Käytiin Lindoksessa. Sitten otin siitä esitteestä sen aluksen kuvan ja lätkäsin sen tänne. Sitten me käytiin siellä Lindoksen muureilla, niin mä sen pääsylipun tänne laitoin talteen. Sitten siihen loppu ne. Mä jatkan sitten Berliinissä. Sitten on tämmönen sotkuvihko, mihin ei tarvi niinku miettiä käsialaa eikä muuta. Tänne mä nyt laitoin meidän menoja, mitä oli kyllä ihan kiitettävästi. Sitten mä löysin näin yhden kivan quotesin, niin mä äkkiä laitoin sen ylös. I'm too magical for your bullshit. Sitten siinä oli yksi sarvisen kuva. Sitten BBC myynnistä vähän laitoin ylös, mitä aleprosentteja ja posteja ja muita on ja onko jotain erikoiskoodisanoja tai muita. Sitten tää on kirjanmerkkinä Aavan penaalissa oli tämmönen daikatsi, niin mä otin sen itselleni tänne. Sitten tää on Field Notes. Tai siis mä oon ostanut tämän pocket-kokoisena, mutta tää on vähän isompi kuin nämä insertit. Että nää niinku menee tänne just ja just, mutta menkööt nyt.
Tässä on tosiaan niin 4 taskua, missä mulla on nyt vaseja ja tarroja. Sitten täällä on tämmönen Art Journal -vihko, mihin ei ole vielä tapahtunut oikein mitään. Mä oon vaan nitonut erilaisia sivuja yhteen. Tossa on esimerkiksi vellumia, johon mä oon kirjoituskoneella kirjoittanut. Sometimes you will never know the value of a moment until it becomes a memory. Sitten tuolla on perfectly imperfect. Sitten on mustia sivuja, doily, tavallisia valkoisia sivuja. Tuolla on one day or day one, you decide. Tääkin on vellumi. Sitten pyysin apua, mihin se meni. Tuolla on kultafolio, mikä on jäänyt ylimääräistä, niin lätkäsin sen tonne väliin. Mutta missä se oli se yksi, kun Aava kirjoitti mulle? No. Mä tiedän, mulla loppui ihan just tallennustelu. Tossa mä pyysin Aavaa keksimään mulle jonkun aforismin tai muun, niin se sai kirjoittaa sen mulle kirjoituskoneella. Paras kaveri on kiva. Se on kyllä ihan totta. Ei siitä ainakaan haittaa, kun on paras kaveri. Ja sitten täällä on tää zip-poketin toinen puoli, missä mulla on page flaggeja ja vaseja ja tarroja. Ja sitten näitä mä leikkelin eilen. Apua, missä ne on. Illustrated Fateista saa semmosia tulostettavia. Niin ne on mun mielestä kauniita. Ajattelin, että mä laminoin nää. Tuolla oli muutakin, mutta näitä kaikkea. Jätetään jotain toiseenkin videoon. Mutta kuten sanottu, tää on todella kesken. Mun tästä tosta mun Ring Bounderista siirtää kaikki listat ja kirjalistat ja ostoslistat ja passwordit ja salasanat. Kaikki siirtää tänne ja laittaa tabeja tai jotakin. Mutta mä nyt oottelen, että se Foxi tulee, niin ehkä mä sit siirryn siihen. Mutta semmonen. Kiva kun katsoit. Moi moi!